et välitä yhtä päivän minä takaisin, joo. Tää ei liity myös suoraan, mä ettei halua aloittaa. Tää pankityyppinen video, mitä se on. Aina on se, mutta tää pankityyppinen video, ja tää huutaa radiotausta, kyllä. Se on mulle moi moi! Tää päivä nyt, tää on oikeastaan huomenta kerron aamulla. 9 lauantai aamuna. Nää on 23 kertaa kuvataan. Teidän kuvattaa video, mä en just jaksanut tehdä tätä. Nähdään teillä. On ihan se hyvä. Ja joo. Semmosta. Katso, mitä laitat videosta tulee. Mä kuulen tuon mun kännykkään enää. Voin koko tämän videon mun kännykkään ja katsotaan, mitä se tulee. Yes, mä voin. On päivä ilmestynyt tätä äskeinen klippi, joka tuli eilen, nyt on sunnuntaina. Alkupäivä kotona huomenta päivä parantaa, saa sunnuntaina aamuna olla tämmöinen YouTube. Ajattelin tuottaa kertoa, mitä tuossa tapahtui ennen tätä hässäkkää. Mitä mun kaveri kuvaa sen kännykkään. Koska mun mä kännykkään aivan liian kaukana. Ja ihan tulee vieressä, että se kuvaa sen mua. Mä voin sitten alkaa tää videosta nähdä. Käytän tässä videossa. Ja nyt on tämän viestin. No mut kuitenkin, se meni englantina. Me vedettiin reikap tähän keskelle tietä. Ja parkki. Siis mä pääsin kapteessa olos. Mä olin niin paljon vahingossa R. Ja kun R kakkosin pohjaa. Ja tarkoittaa sitä, että mä en kukku. Kenis kohda mun aseen GDA-asu. On aina. Se auto on kestänyt sinä, mä en ampua. Sitä vaikka mä en ammu oikein sitä. Kaveet osuisi siellä, vaikka mä ampun sen, koska mä olin siellä. Ja liikaa pitäisi, no. Paljon kaas, ihan se paljon, vrrr. Sitten puff. Kapteeri räjähtää, ja. Sen jälkeen. Paisin lähtee mun, että mun kaverin perään. Mä kuolin siinä, ja tota. Ja. Tämmönen pikku ruuhka vaatii aikaa, jos katu saatiin täysin tukkoon GTA-onaissa eilen. Tästä ei vähän matkuu siitä. Kattokaa mitä täällä tapahtuu! Oota! Siis, oottakaa hetki, kattokaapa tämä vielä, oottakee siis. Siis täällä on oikeesti tilanne päällä kaverin kämpällä. Mitä? Ja tietysti takaisin keinaan vähän ja sen jälkeen kävi suikus. Sunnuntai-aamun asiakasajelu. Syöpäkä asiakasajelu Sponsopin toi ohjelma. Me saa vaan ihmiset soittaa ja sit niinku tehdä keskustelua, missä ne keskustelee. Tämä on aika hyviä keskusteluaiheita on nyt. Tästä mun on kertona. Hän parantui vielä sitten mun mielestä tästä. Ikivaiheessa perinteisesti Kansanradiosta, kyllä. Ääni on päivitty vielä. Päivitetty versio mun mielestä, mutta se on vaan mun mielestä pitää TV-ittää, joten kaikki kuuntelee löytyy Suplasta. Tulee perjantaisia rauhantaisi illalla. Semmosta. Tässä heräilee katon aamalla sykeltyvää kasvengissa ja sitten kannan editoin meitä videota. Saanko vain keskeytyksiä, niin nyt vasta. Pääsin tähän aamuun sitten kuvaamaan tätä aamua, tätä klippiä. Semmosta. Et oikein muuta aamalla ei. Jep, tästä me kylmyydetään näkee, että
Jep, kommentoikaa, tykätkää, ei mua muuta. Moi moi. Koko video on kuvattu iPhone 8. Kertokaa mitä tykkäätte, mä tykkään isosti, mä oon tää hommina mun kännykäänkään. Mä oon semmonen tapaita, mut sitä on jatkuu. Jatkuu aivan finita. Mä oon editin tää loppuutu, mutta mä oon vielä jatkuu aivan finita. Ei oo jälkeen editin sinne. Mä editin nyt tän loppuun ja kertokaa mitä me tosiaan ootte tosta. Mutta nyt päästä sun muuta. Jos tää nyt on tänään YouTubeen varmaan kahden pintaa. Tää ei ole ihmiset voi katsoa ja ei muuta. Moi moi.